Ihan ensimmäiseksi haluaisin kysyä teiltä, että kuinka moni, ainakin tämä historian harrastaja, intohimoinen sellainen, huomaan välillä, kun mä luen, tutkin historiakirjoja, että mä viihdyn niissä historiallisissa asioissa. Mä haluaisin kysyä teiltä, kuinka monesta teistä tuntuu välillä siltä, että ennen oli kaikki paremmin. Reilusti käsin, kuinka monesta tuntuu välillä siltä, että ennen oli kaikki paremmin? Rohkeasti käsin, jos kukaan sitä näin. Välillä. Joo, okei. Okay. No nyt mä aion teille puhua tänään vähän siitä, että miten muotoilua saataisiin lisää yhteiskunnallista vaikuttavuutta. Ja minkälaista muotoilun seikkailun rajapinnalla voisi tulevaisuudessa olla. Siksi on tärkeää ikään kuin pohtia vähän sitä, että miksi tuntuu muotoilun kentän välillä siltä, että se historia varjo on niin laaja, että se osittain peittää sitä nykyistä tekemistä ja uutta innovaatiotoimintaa. Ja vaikka mä itse koen, että se historia on äärimmäisen tärkeää, että se mitä me ollaan tehty ennen, missä me ollaan saatu aikaan saavutuksia, niin nyt pitäisi laittaa katsomaan tulevaan niille rajapinnoille ja tutkia, että minkälaista uutta pöhinää siellä tapahtuu. Tämä viesti sinänsä on äärimmäisen positiivinen, koska mä näen, että juuri tässä hetkessä on tapahtumassa äärimmäisen paljon kiinnostavia asioita. Mä olin vetämässä viime viikolla opetusaloituksessa paria workshopia, jossa puhuttiin tulevaisuuden osaamisesta, tulevaisuuden opettamisesta, oppimisesta, opiskelusta. Ja yksi asia, mikä nousi kaikissa keskusteluissa esille, se on noussut monta kertaa esille, kun puhutaan oppilaitosten osaamisen kehittämisestä, niin se on monipuolisuus. Ja kyky seikkailla erilaisilla rajapinnoilla on tullut ihan tärkeämmäksi. Ja nyt tässä ihan lyhyesti näkyy mun omaa historiaa. Mä oon toiminut ihan nuorena kaverina taiteen piirissä, kuvittamisen piirissä, graafisen suunnittelun piirissä. Grafiastikin näin porukka aikanaan, grafian puheenjohtajanakin. Ja nyt sitten viime aikoina aika paljon on ollut tekemässä liikkeenjohdon kanssa, johtoryhmien kanssa, tekemässä systeemisiä muutoksia organisaatioissa, laajempia, isompia murroksia, joissa esimerkiksi työskentelytapoja muutetaan tai prosesseja muutetaan. Ja yhä enemmän keskiöön muotoilun piirissä on nousemassa immateriaalisen suunnittelun, esineiden suunnittelun rinnalla. Se liittyy tietysti osittain palveluiden suunnitteluun, mutta se liittyy myös strategisen suunnitteluun. Ja se, mitä muotoilu on nykyään, se on äärimmäisen kiinnostavaa. Ja se mitä minkälaisia näkymiä tässä näkyy eteenpäin, niin se on todella kiinnostavaa. Siksi mä otankin nyt vähän niin kuin laajemmin esille näitä juttuja. Mä näkisin äärimmäisen tärkeänä tämän muotoilun yhteiskunnallisen vaikuttavuuden kannalta, että ei ainoastaan se uusi pöhinen ja kiinnostavat asiat, mitä tehdään siellä ruohonjuuritasolla ja niin kuin, käytännöllisten asioiden parissa, käsityön parissa, käsityön ja muotoilun rajapinnalla. Tärkeintä olisi lisätä sitä yhteiskunnallista vaikuttavuutta myöskin sen kautta, että sinne johtajiston piiriin saataisiin enemmän muotoilutaustaisia ihmisiä. Ihan suoraan siis Anne on puhuttu tästä aiheesta monta kertaa, miten se muotoilutaustaiset ihmiset pääsee vaikuttamaan ajatusprosesseihin ja asioihin. Meillä olisi ihmisillä, joilla on muotoilutaustaa, olisi sellaista osaamista, mitä siellä tarvitaan. Sitä pitäisi saada entistä enemmän hyötykäyttöön. Ja selvästi mä huomaan, että nyt kun mä oon itse tehnyt, siis mä oon viime aikoina ollut co-designin parissa, eli on ollut fasilitoimassa niitä muutoksia organisaatioiden johdon kanssa käytäntöön, työskennellä sitten
parhaiden asiantuntijoiden, yhteistyökumppaneiden, asiakkaiden, loppukäyttäjien kanssa. Niin tällaisissa yhteisöllisissä projekteissa niin huomaa selkeästi, kuinka paljon nimenomaan suomalaiset tarvitsevat sitä ihmisten kohtaamista. Tarkoittaa, mikä tulee erittäin usein esille, tulee esille se, että edes niin keskeisistä ongelmista ei ole niin pystynyt organisaatioissa puhumaan mitään keskenään, vaan ne ongelmat, se niin velvoittaa ihan uudestaan ongelmissa kykenemättä ratkaisemaan niitä ongelmia, koska siellä ei ole mitään kunnollisia tapoja kohdata ja käsitellä niitä ongelmia. Nämä muotoilulähtöiset menetelmät soveltuu tämmöisen työskentelyyn aikanaan hyvin. Ja sitten mä näkisin tärkeänä, koska aion esittää aloilla myöskin kritiikkiä tässä lopuksi, niin näkisin tärkeänä, että muotoilupiirissä pystyt entistä enemmän avautumaan eri tieteiden, eri alojen ja teknologioiden piiriin. Että me nähtäisiin kunnolla, minkälaista työskentelyisen ajanpinnolla voi parhaimmillaan olla. Ja sitten tietysti muotoilubrändien kiihdyttäjänä on keskeinen tärkeä asia. Tähän mä oon kerännyt nyt sellaisia keskeisiä rajapintoja, joita mä itse pidän tärkeänä. Mä puhuin äsken tästä yhdessä tekemisen tärkeydestä. Palvelumuotoilun piiristä nousee sellaisia menetelmiä, joita nyt sitten on käytetty yhä enemmän co-designin yhteydessä, joka tarkoittaa siis sitä, että hyvin fasilitoiduissa projekteissa, joissa työskentelee ihmisiä eri tahoilta monialaisesti yhdessä ratkaisten ongelmia, niin törmäytetään osaamisia, törmäytetään näkökulmia, törmäytetään ideoita. Ja tässä muotoiluilla on tulevaisuudessa entistä suurempaa paikkaa. Toissa viikolla yksi keski-ikäinen rouvashenkilö, mun ikäinen rouvashenkilö, tuli itkien halaamaan mua sanomaan, että ensimmäistä kertaa olen päässyt tässä organisaatiossa sanomaan mitään tai tuomaan esille osaamista. Se on surullista, että me ollaan kehitetty erilaisia järjestelmiä, erilaista byrokratiaa, jonka takia niin ihmisten kohtaaminen on entisestään vaikeutunut. Se on surullista, mutta sen takia tämä yhdessä tekeminen, valmentava johtaminen on tällaisia keskeisiä rajapintoja, missä muotoilijoita tarvittaisiin. No nyt tämä, mistä olen nyt puhumassa tässä muotoilun tulevaisuudesta, tämä immateriaalisen suunnittelusta, niin siihen liittyy erityisesti se, että miten yhteiskunnasta tulisi entistä avoimempi, läpinäkyvämpi, demokraattisempi. Se liittyy keskeisesti siihen, että miten organisaatioista tulisi entistä läpinäkyvämpiä ja demokraattisempia. Nyt kun me eletään tällaista aikaa, jossa tämä tällainen yhteisöllinen työskentely nousee vahvasti esille, niin on tullut tärkeämmäksi, mitä sanoo, kuin kuka sanoo. Se sanottavan sisältö on keskeisempää. Ja se antaa ihan tavallisille ihmisille mahdollisuuden tuoda esillä omaa osaamistaan entistä paremmin. No sitten jos ajatellaan tätä teknologista muutosta, tämä on ihan hämmästyttävää. Tässä lukee tuo semanttinen VT-älykkyys. Mä olin viime vuonna robottiviikolla puhumassa IBM:n tutkimusjohtajan jälkeen ja juteltiin siitä, että mitä tämä semanttisen VT-kehitys tällä hetkellä. Niin kuvitelkaa, että on todennäköistä, että seuraavan 2-5 vuoden kuluessa meille tulee sellaisia applikaatioita, sellaista älykästä teknologiaa, jonka sä voit kysyä mitä tahansa. Tietysti voi olla, että ne vastaa ensin miesten kysymyksiä ja vasta sitten oppii näistä kysymyksiä vastaamaan, mutta joka tapauksessa älykästä teknologiaa. Ja kuvitelkaa, miten oppiminen muuttuu, miten työn tekeminen muuttuu, jos meillä on käytössä sellaista teknologiaa, jota voi kysyä mitä tahansa. Ja väite on siis, että me ollaan
ihan juuri sen kynnyksellä, jolloin tällaista osaamista on käytettävissä. Miten lääketiede muuttuu, miten suunnittelu muuttuu, kun sulla on käytössä semanttisen webin applikaatioita, jolta voi kysyä mitä tahansa. No nyt sitten, ja tämä liittyy tietysti myös puettuun älykkyyteen ja tällaiseen näihin uusiin teknologian rajapintoihin. Ja sitten kun siihen yhdistää tämän, mitä tuo alhaan lukee, tämä robotisaatio, digitalisaatio, mobilisaatio, kaiken internet. Nyt puhutaan paljon digitalisaatiosta, puhutaan robotisaatiosta ja puhutaan siitä, että minkälaisia työpaikkoja meillä on tulevaisuudessa. Puhutaan siitä, että mitkä työpaikat poistuu ensimmäisenä eri tutkimuksen julkistuja listoja, mutta nyt ihan luin ihan uuden tutkimuksen, joka oli tehty Harvardissa tästä aiheesta. Siinä sanottiin näin, että kaikista todennäköisemmin viimeiseksi poistuvat sellaiset työpaikat, joissa tarvitaan inhimillistä vuorovaikutusta. Ja kaikista viimeisen poistuu sellaiset duunipaikat, joissa tarvitaan luovuutta. Eli nyt tämä on sellainen uutinen, joka pitäisi designin kentällä ottaa, muotoilun kentällä ottaa vakavasti ja lähtee miettimään sitä, että miten tämä niin kuin teknologian rajapinta, digitalisaatio, robotisaation rajapinta pitäisi ottaa tarkemmin haltuun Suomessa, koska siinä on loistavat mahdollisuudet. Mä itse asiassa näen, että meillä on meidän edessä valtava määrä erilaisia ilmiöitä ja muutoksia, joista meidän pitäisi uskaltaa ottaa kiinni ja lähteä aktiivisesti hyödyntämään designin piirissä kehitetty menetelmiä, ottaa niistä koppi ja lähteä aktiivisesti tekemään. Tämä surkuttelun ilmapiiri, mitä tämä Suomessa on tällä hetkellä, niin se on jollain tavalla surullista. Me tarvittaisiin uudenlaista intoa ja ajatellaanpa nyt sitten niin kuin designin tätä kauneusulottuvuutta, pinnan syveilyä tai vaikkapa nyt sitten näiden tästä yhteisöllisten prosessien ja immateriaalisen suunnittelun kautta, niin tässä mä näen, että muotoilu taustaisilla ihmisillä on paljon annettavaa. Mä näen erittäin positiivisen tämän tilanteen. No sitten on tämmöinen kohta kuin muuttuvuus ja muunneltavuus. Tämä on kiinnostava. Tämä liittyy tähän teknologiseen kehitykseen ja tarkoittaa siis sitä, että lähitulevaisuudessa me suunnitellaan yhä vähemmän staattisia asioita. Me suunnitellaan asioita, joissa me ollaan relaatiossa ikään kuin esineiden ja meidän rakennetun ympäristön kanssa. Ja se tarkoittaa sitä, että jos tämmöistä tulevaisuuden tilaa, että kun sä kävelet sen tilaan, niin se tila automaattisesti huomioi, kuka sä olet ja se tila muuttuu sen mukaan, kuka sä olet. Eli tämän tyyppinen läsnäälympi älykkyys lisääntyy. Ja se vaikuttaa myöskin muotoilun sisältöihin. Tässä kuvataan taas tätä teknologian rajapintaa, mikä muutos siellä on tapahtumassa. Mutta sen sijaan, että me nähtäisiin tämä niin kuin teknologia, jossa herättää kauhua ihmisissä. Ja myöskin muotoilun piirissä mä huomannut saman asian, kun mä oon viime aikoina työskennellyt tuon hyvinvointisektorin kanssa paljon. Sairaanhoitajienkin kanssa, niin siellä on oikeastaan sellainen pieni kauhu tätä kaikkea tulevaa kohtaan. Me ei haluta elää tämmöisessä maailmassa, mikä tulee. Ja muotoilun piirissä osittain näkyy tätä samaa, että mieluummin keskityttäisiin tämmöiseen eettis-ekologiseen suunnitteluun, kun oltaisiin kiinnostuneita tuosta teknologian murroksesta. Mutta sinne se on rajapinta, jossa tarvittaisiin inhimillisempää otetta. Tarvittaisiin ihmisen näkökulmaa, tarvittaisiin suunnittelua, jotka kykenevät ottamaan sitä inhimillistä puolta haltuun. Valitettavasti on vähän se, että se on jätetty liikaa insinöörien ja terveyskentäksi. No sitten tässä listassa on muitakin juttuja vielä. Fyysinen virtuaalinen sometoilu. Tämä tarkoittaa sitä, että lähitulevaisuudessa me eletään yhä enemmän erilaisissa todellisuuksissa samaan aikaan. Me eletään fyysisessä maailmassa,
Mutta meille tulee tämä virtuaalinen todellisuus erilaisina välineinä ja applikaatioineen ja teknologioineen tulossa. Me edetään näiden tulevaisuudet myöskin olla virtuaalisesti läsnä. Ja somemaailmahan on kaikille tuttu. Mun 12-vuotias poika, mä oon joutunut kunnolla rajoittamaan sitä niin kuin somen käyttöä ja tätä kännykän käyttöä, koska se alkaa olla liiallista. Täytyy erilaisia riskejä tähän asiaan. No sitten täällä on niin kun, tämä ketterä sopeutuminen, osallistuva brändi, tematiikka, ylipäänsä tämä markkinointipuoli, mutta siinä mielessä opettavaa. Me ollaan juteltu tästä moneen kertaan itse muutamien teistäkin kanssa tästä asiasta, kumma kyllä, Suomessa on puhuttu 20 vuotta markkinoinnin tärkeydestä, 20 vuotta on puhuttu. Sitraskin on tehnyt erilaisia hankkeita markkinoinnin arvon ymmärtämiseksi Suomessa, mutta jostain syystä edelleenkin me ollaan tapetumassa tämän asian kanssa. Mä luulen, että siihen liittyy jonkinnäköinen asia, mutta tämä markkinointi edelläkään ole keskiössä. Ja nyt me puhutaan muotoilusta, ja mä näen keskeiseksi ja tärkeäksi, että muotoilu, markkinointi, viestintä, osaamiset yhdistettyä myyntiin, niin siinä on tapahtumassa tämmöinen fuusio tai brändin kehittämisen alue, niin vähän enemmän tätä yhteistyötä tehtäisiin sillä alueella. No sitten miettikää, mitä mahdollisuuksia on tällaisen etädiagnostiikan hyvinvoinnin kehittämisen alueella. Siellä on nähtävissä erilaisia yllättäviä kombinaatioita, josta on kehittäytymässä kokonaan uusia aloja. Itse asiassa kun mä työskentelin sen opetushallituksen koulutustoimikuntien kanssa, huomasin, että vihdoinkin ollaan miettimässä uusiksi myöskin näitä vanhoja koulutussiiloja. Ja tulevaisuudessa todennäköisesti on mahdollista opiskella niin, että nämä eri siilot yhdistyy entistä enemmän keskenään ja opiskelijoilla on entistä suuremmat mahdollisuudet valita jopa ohi koulutustasojen erilaisia opintoja, joista voi ne opintoja koostaa. Ja tämäkin mahdollistaa muotoilulla uuden tyyppisen yhteiskunnallisen vaikuttavuuden, koska muotoiluosaamista voidaan viedä eri osaamisten piiriin entistä paremmin. Täällä on jakamistaloudesta, alustataloudesta ja konseptitaloudesta juttua. Konseptitalous tarkoittaa sitä asiaa, että muistatteko, kun tämmöinen kuvapalvelu kuin Instagram myytiin Facebookille joku vuosi sitten miljardilla dollarilla. Ja hämmästyttävää siinä jutussa oli se, että yrityksessä työskenteli alle 20 työntekijää. Se oli alle 2 vuotta vanha firma. Kiihdytys nollasta miljardiin alle 2 vuodessa. New York Times oli kiinnostava artikkeli tästä aina, jossa puhuttiin siitä, että miten se New York Timesin konsernin arvokehitys on tapahtunut reilusti yli 100 vuoden aikana siihen miljardiin. Ja sitten nykyaikaan kuvaavasti, että konseptitaloutta kuvaavasti, niin Instagramin kehitys alle 2 vuodessa miljardin kuvaa sitä, että kuka tahansa, missä tahansa, voi kehittää sellaisia konsepteja, joista tulee maailmanlaajuinen menestys. Tämä meidän suomalaisten pitäisi ymmärtää. Okei, nyt ajattelin sanoa teille vähän kritiikkiä tai puhua vähän itsekritiikistä. Vaikka tämä on tämmöinen palkitsemistilaisuus ja tässä tärkeää on antaa arvoa kaikille edesmenneille tekemiselle ja loistaville tekijöille, niin on ehkä syytä sanoa muutama kriittinen sana alasta itsestään. Minusta niin kun puhutaan muotoilun eri aloista ja tästä toiminnasta, niin haluan nyt rohkeasti teille kaikille sanoa, mitä ajattelen aiheesta. Ja
ajattelen aiheesta niin, että tämä on liian sisäsiittoista. Välillä tuntuu siltä, että on keskinäisen kehumisen kerho, selkään taputtelijoiden kerho. Ja muotoilu, niille, jotka työskentelee muotoilun reippina, välillä näyttäytyy siltä, että tämä olisi sellainen loputtoman hehkutuksen jatkuma. Ja tämä osittain tämä loputon hehkutus johtuu siitä, että kun meillä tekijöillä on sellainen fiilis, että muotoilun osaaminen ja muotoilu sinänsä ei ole, sen arvoa ei ole muualla riittävästi tajuttu, niin sen oman identiteetin muodostumisen kannalta on muodostunut sellainen jatkuvuus, missä se muotoilu välillä näyttäytyy siltä, kun se olisi vain sitä hehkutusta ja nostatusta ja tätä niin kuin asioiden ylistämistä. Minusta me tarvittaisiin enemmän itsekritiikkiä, me tarvittaisiin enemmän kritiikin kulttuuria, jossa monipuolisesti arvioitaisiin, että mitkä on muotoilun mahdollisuudet ja mitä haasteita muotoilun osaamisen kehittämiseen liittyy. Me tarvittaisiin enemmän ikään kuin sellaista törmäyttämistä, jos ajatellaan tätä tilaisuutta täällä. Minusta olisi hienoa, jos tällaisissa tilaisuuksissa ja muissakin designin piirissä järjestettävissä tilaisuuksissa olisi ihmisiä eri aloilta, joissa pääsisi syntymään se sellainen vuorovaikutus alueen kesken. Ja tämä kritiikki, mitä mä nyt esitän, niin tämä on luonteeltaan lämminhenkistä. Se avoimen dialogin puute on ihan ilmiselvä. Ja toinen ilmiselvä asia, niin otin alussa esille, se yhteiskunnallisen vaikuttavuuden puute. Ja meidän pitäisi vakavissaan pohtia sitä, että miten muotoilun osaamista voitaisiin tuoda enemmän julkisuuteen, voitaisiin saada enemmän mukaan sellaisiin prosesseihin, joilla on yhteiskunnallista vaikuttavuutta. Ja miten ala näkyisi monipuolisemmin, kun se nyt tällä hetkellä näkyy. Ja yksi asia vielä, mitä haluaisin ottaa esille, joka on myöskin kritiikin sanana sanottava, on se, että edelleenkin, vaikka arvostan suuresti niin kuin käsityöläisiä, arvostan suuresti niitä ihmisiä, jotka tekee ruohonjuuritasolla muotoilua, niin jos ajatellaan muotoilun vaikuttavuutta, niin se, että edelleen vallitsee muotoilun piirissä minusta kaupallisuuden vastustus, markkinoinnin vastustus. Tässäkin olisi vähän työstämistä, että miten me saataisiin purettua tätä asiaa, miten markkinointi ja tämä kaupallinen puoli saataisiin paremmin haltuun, niin että muotoilijat olisivat sen kanssa relaatiossa. Ja miten me päästäisiin jatkuvaan rikastavaan dialogien muiden alueiden kanssa. Ja tuo mun väläytys on tulevaisuuteen. Mä pyrin ottamaan siihen sellaisia ilmiöitä ja asioita, jotka ei ole liian far out, vaan joista teillä olisi jonkinnäköinen kokemus olemassa, ettei tulisi liian kaukaiseen tulevaisuuteen meneviä asioita. Paljon on aika. 5 minuuttia. Nyt vielä eräs asia, jonka mä ottaisin esille, niin se on tämä, Design Council on tehnyt tuolla Englannissa niin loistavaa duunia sen tutkimiseksi, että mikä on muotoilun todellinen liiketaloudellinen vaikuttavuus. Tässä vastikään julkistava tutkimuksen, jossa puhuttiin muotoilun eri tasojen liiketaloudellisesta vaikuttavuudesta koko sillä muotoilun kentällä, ottaen huomioon web-suunnittelusta, graafisesta suunnittelusta, teolliseen muotoiluun, niin ne luvut oli ihan hämmästyttäviä. Kuinka suuri vaikuttavuus muotoilulla on, mutta siitä ei puhuta. Sitä ei ole tehty läpinäkyväksi, eikä ymmärrettäväksi suorastaan. Ja mä näkisin yhtenä erittäin tärkeänä missiona, nyt kun täällä on uusi johtajakin paikalla, niin tästä on hyvä puhua, niin näkisin tärkeänä missiona sen, että miten me saadaan muotoilutaustaisia ihmisiä
johtoryhmiin ja työskentelemään johtoryhmien kanssa. Mun on rehellisyyden nimessä sanottava sellainen juttu, että kun mä oon itse työskennellyt johtoryhmien kanssa pitkään, niin yllättäen on tullut tämmöinen puute esille, että, joka on itse asiassa hämmästyttävä puute, en ole sitä tullut miettineeksi itsekään aikaisemmin, mutta yleissivistyksen puute. Monimuotoilutaustan ihminen ei kykene keskustelemaan substanssiasioista riittävästi johdopiirissä. Tämä on liian yleisö, koska monimuotoilussa kykenee tähän, mutta mun mielestä tässäkin olisi yksi sellainen asia, mikä pitäisi ottaa esille, koska mitä tahansa me muotoillaan, niin me ollaan tekemisissä itse substanssin kanssa. Nyt kun mä oon nähnyt monia sellaisia palvelumuotoiluprosesseja, josta myöskin täytyy antaa se kritiikki, että se on välillä menetelmäpornoa. Ja menetelmäpornoa tarkoitan sitä, että on keskitytty niihin menetelmiin, mutta ei siihen substanssiin. Ja sen takia tämä yleissivistys ja sellainen kyky esiintymiseen ja dialogiin ihmisten kanssa on äärimmäisen tärkeä. Mutta lopputoteamuksena, kun tämä oli kriittinen puheenvuoro, ja voin kuskaa, että teille minulta on myöskin tilattu tämä kriittinen puheenvuoro. Niin loppukaneettelin mä totean, että mä näen tässä nykyhetkessä suhteessa tulevaisuuteen ihan mielettömästi mahdollisuuksia. Niihin pitäisi vaan aktiivisesti tarttua. Ja kun mä puhuin aikaisemmin siitä tulevaisuuden työllistymisestä, minkä tyyppiset ihmisryhmät ja osaajat viimeisenä menettää sen duunipaikan, niin ne on ammattilaiset ja osaajat, jotka tekee luovaa työtä ja on vuorovaikutuksessa, inhimillisessä vuorovaikutuksessa muiden ihmisten kanssa. Tämä oli sen harvoin tutkimuksen keskeinen johtopäätös. Nyt mä haluan omalta osaltani kiittää teille onnitella koko porukkaa ja toivotan kaikille hyvää joulun odotusta. Toivon, että kukaan ei loukkaantunut kritiikistä. Se ei ollut tarkoitus. Kiitos.